mulle uskonto, niin pitkälle kun mä muistan, niin se on aina ollut mulle tavallaan turva. Se tavallaan näyttää mulle sitä oikeaa tietä elämässä, että mikä, missä mun pitäisi oikeasti olla. Kun täällä sä joudut vähän niin kuin erottumaan joukosta ja joukosta aina erottuminen ei ole aina niin mukavaa, niin sitten välillä aina hairahtelee tälleen näin, että välillä on joukossa mukana, välillä sitten tätä yrittää olla taas oma, niin kuin, mitä niin kuin oikeasti uskoo ja ajattelee. Pitemmän ajan kuluessa on tullut sellainen vakuuttuneisuus siitä, että se kristinusko antaa merkityksen elämälle, antaa hyvän selityksen maailmalle myös sille, että miksi asiat on niin kuin on. Mutta tosiaan ei se ole vaan sellainen älyllinen oivallus, vaan ennemminkin sellainen pitemmän ajan sisällä syntynyt vakuuttuneisuus siitä. Ja kristittynä usko, että Jumala aikaa saanut se uskon itsessä. Täytyy sanoa, että mä en ole itse asiassa ikinä miettinyt sitä, että miksi mä uskon. Mä luulen, että se on enemmän sitä, että kun kasvaa pienestä pitäen johonkin, niin se tuntuu jotenkin luonnolliselta. Että siinä ei ole ikinä ollut sellaista niin kuin isoa kysymystä. Jotkut asiat vaan tuntuu niin kuin järkeviltä. Joinakin päivinä enemmän, joinakin päivinä vähemmän. Mut elämässä ja uskonnossa mulle siinä pätee aika lailla niin kuin samat säännöt, että uskontohan on tulkinta elämästä. En mä usko, että kaikkein ääriuskovaisimmatkaan niin kuin joka päivä ihan samalla tavalla uskoo ihan kaikkeen. Kai niilläkin niin kuin välillä kyseenalaistaa niin kuin niitä uskomuksia. Samalla tavalla kuin ihminen, joka ei usko Jumalan ollenkaan, joku päivä saattaa ajatella, että hetken, onkohan se olemassa. Mä uskon sen takia, koska mä oon itse omassa elämässäni laittanut mun uskon koetukselle. Mä oon sitä kautta voinut saada tietää, että se on totta, koska mä tunnen, että mä teen oikein. Mä tunnen Pyhän Hengen vaikutusta mun omassa elämässäni. Se ohjaa mua. Ja auttaa mua. Se on ihan konkreettinen asia. Et vaikka se kuulostaa vähän erikoiselta, mutta sen voi ihan oikeasti tuntea. Se on hyvin vaikea kuvailla, kun et se voi kuvailla semmoista jollekin, joka ei ole koskaan tuntenut sitä tunnetta. Perimmältään niin usko on yliluonnollinen lahja, eli mä ajattelin, että niin lopullinen vastaus on Jumalassa ja sen niin armossa ja valinnassa ja lahjassa, että se on niin annettu. Ja kun loppupeleissä mä en tiedä, miksi mä uskon ja joku toinen ei. Että se on sillänsä vaan niin kuin kiitollisuuden aihe ja todellisuus, joka musta on. Mutta sitten jos miettii luonnollisesti, niin kyllä uskolle on paljon hyviä syitä. Niin kuin mun mielestä on ihan järkevää uskoa. Paljon hyviä filosofisia argumentteja ja paljon hyviä historiallisia argumentteja. Esimerkiksi kristittynä mulle Kristuksen ylösnousemus on semmoinen perustavanlaatuinen ihme ja historiallinen todellisuus, joka niin kuin räjähti tavallaan tämän niin kuin kristillisen liikkeen alkuun ja rukouksen kautta ja niin kuin jatkuvan Jumalan kaitselmuksen kokemisen kautta, niin mulla on tietynlainen yhteys Jumalaa ja se pitää mun uskoa yllä. Siinä on selkeät historialliset syyt ja ne on sellaisia asioita, että niitä ei kannata liikaa ruveta sorkkimaan. Että jos joku asia niin kuin tuntuu toimivan ihan hyvin, niin kannattaako sitä muuttaa se vaan sen takia, että halutaan muuttaa. Pitäisi olla joku sellainen pointti ja päämäärä, mihin pitäisi pyrkiä. Ja mä en ole vielä toiseksi nähnyt sellaista niin kuin validia, että tällä hetkellä niin oman henkilökohtainen näkemys on se, että ei tarvitse hirveästi muuttaa. Mutta että täytyisi ottaa huomioon muut uskonnot myös samalla tavalla kuin jotain niin kuin esimerkiksi yhteisöverojen tuottoja just. Puoli vuotta olin puolessa vaihdossa ja siellä kirkko ei edusta millään tavalla valtiota, vaan se edustaa niin kuin paavia tai Vatikaania ja koko universaali kirkkoa. Ja siinä mielessä niin kuin katolisena näkökulmana voisi sanoa, että jotenkin ideaali olisi, että Suomessakin kirkko edustaisi maailmanlaajuista kirkkoa ja Kristusta eikä sinänsä valtiota. Toisaalta voisi ajatella tällä, että kun kirkko ja valtio nyt on kuitenkin jossain määrin jo erillään, ettei valtio ole virallisesti kristillinen luterilainen, niin silloin pitäisi ehkä kunnioittaa tai kohdella kaikki uskontoja samalla lailla tai tasaveroisesti, että nyt olisi niin kuin epäreilu tilanne, jos mietitään luterilaisten etuoikeuksia. Me ei voida vaikka kerätä veroa ja ne voi ja niin edelleen. Toinen taas ajatus olisi se, että mitä enemmän kuitenkin kristillisyys on niin kuin läsnä, niin sitä parempi, että mitä tiiviimmin se edelleen pysyy niin kuin yhteiskunnallisissa rakenteissa, niin sitä parempi. Suomessa valtion ja kirkon suhde on tällä hetkellä epäoikeudenmukainen. Valtion ei tulisi suosia mitään tiettyä uskontosuuntaa, vaan mun mielestä kaikkien uskontojen tulisi olla riippumattomia valtiosta ja valtion tulisi olla riippumattomia uskonnoista. Uskontojen tulisi itse kerätä omat rahansa jäseniltään. Nykyään Suomessa esimerkiksi yritykset joutuu maksamaan kirkollisveroa, vaikka yrityksen omistajat olisikaan kirkon jäseniä. Mä en näe, että se, että valtio ja kirkko on ollut yhdessä näin pitkään Suomessa, niin että se on sinällään itsessään pitänyt yllä moraalia. Kyllä Suomen luterilainen kirkko on pitänyt yllä sitä, mutta esimerkiksi nyt, jos miettii Yhdysvaltoja, niin eihän sielläkään ole koskaan ollut valtiouskontoa. Ja siellä on uskonnolla paljon suurempi rooli ihmisten elämässä kuin Suomessa. Eli ei se valtion kirkko mitään
oikeastaan muuta siinä, että miten ihmiset kokee omassa elämässään uskonnon. Mä koen sen sillä, että tämä, totta kai tämä on kristillinen valtio. En koe sitä ainakaan niinku, uhkana itselleni, että täällä on niinku, uskonnonvapaus, se on ihan hyvä juttu. Se vähän kyllä vaikuttaa myös näihin muihin uskontokuntiin, mitä Suomessa on. Paljon puhuttu, mikä niinku, eniten varmaan haittaa meitä täällä on se, että ei voida, tai ei ole vielä niinku, kunnon moskeja, missä niinku, minareetit ja mistä yleensä huoletaan rukouskutsut. En koe, että valtio- ja kirkosuhde olisi liian läheinen. Ei mulla tule mieleen, että mikä ongelma tai mitä ongelmia tällä hetkellä siihen liittyen olisi. Kuitenkin ne on mun mielestä ihan tai erillisiä. Ja sitten suurin osa suomalaista kuuluu kuitenkin evankelis-luterilaiseen kirkkoon. Ja mä luulen, että siitä johtuen saattaa välillä ehkä näyttää siltä, että valtio ja kirkko olisi jotenkin läheisessä suhteessa toisiinsa. Mutta en mä ajattele itse niin.